Minä olen Mahmut Ahmed. Olen Väestöliitto-Sopimisen monikulttuurisesta osaamiskeskuksesta. Minulla on ollut erittäin kova kynnys tulla tänne sanomaan nimeni ja myös puhumaan tästä aiheesta. Minä pyrittiin puhumaan sen takia, että Ali Kasvi ei voinut puhua. Ja siellä Väestöliitossa on semmoisia henkilöitä, jotka ovat pitkään tehneet maahanmuuttajien kanssa työtä. Mutta minulla on ollut todella vaikea joskus ymmärtää, mihin se oikeasti raja kulkee. Se, mitä minä voin sanoa sitä nettirasismista tai oikeasti mikä media sanoo yleisesti, mä voin jakaa niitä kahtia. Eli valtaväestö, suomalaiset, perussuomalaiset, reagoivat silloin, kun mediassa tai netissä sanotaan jotain rasismia. Miten se aiheuttaa meillä maahanmuuttajille? Me ollaan yritetty ottaa selvää kaikki oireet, jotka ei oikeasti ole ymmärretty. Eli te valtaväestö reagoitte ja me oireilemme. Mä muistan kerran silloin, kun uudessa tilaisuudessa Helsingin kaupungilta minulle sanottiin, että miksi somalinuorten tekemillä rikoksia ovat vähentyneet. Siinä on paljon tekijöitä. Siinä on ollut semmoisia tahoja, jotka oikeasti sydämellisesti yrittävät auttaa, että nämä nuoret pääsisivät sitten työelämään tai normaalin elämään. Ja silloin olen kuullut myös siitä, että esimerkiksi moskeijassa on tehty paljon työtä. Ja on ollut semmoisia vapaaehtoisia, jotka ovat tulleet sieltä moskeijasta, tulivat tuonne Rautatien torille puhumaan lapsille jälkeen. He eivät koskaan olleet kenenkään puolella, he ovat olleet aina järjen puolella. Ja miksi se on ollut minulla vaikea tulla tänne on se, että tilanne silloin kun täällä sisällä ja myös ulkona on taas erilaista. Tuntuu silleen, että minä olen jossain Mogadishussa. Eli nyt minä pelkään oikeasti, minua pelottaa hirveästi. Ja se voi olla todellinen pelko ja on hyvinkin mahdollista, että se on semmoinen tunne vaan. Silloin kun valtaväestö reagoi kaikki netissä olevia rasismia, minä yritin selittää ja löytää semmoisia sanoja, mitä mä voisin selittää, että näin he käytäytyvät. Tämä on heidän reaktio. Tuntuu silleen, että tämä on rasistinen ihminen, sen täytyy olla jonkinlainen isänmaallinen. Hän on Suomen puolella. Hän haluaa oikeasti, että Suomesta tulisi sellainen pieni maanpäällinen paratiisi, jos ei olisi maahanmuuttajia. Minä olen myös ajattellut silleen, että hän halusi mahtoa joukkuessa. Hän oikeasti jonkinlainen solidaarisuus. Että minä oikeasti haluaisin, että minut hyväksytään, jos minä sanon maahanmuuttajista jotain. Mä en tiedä, saatteko selvää, mitä minä sanon. Ja myös siitä, että jos minä sanon ja puhun maahanmuuttajista ja kaikenlaisille, että sen täytyy olla jonkinlainen tunne. Eli kaikki tiedot ja tunneet, jotka ovat alitajunnassa, minun mielestä ovat sellaisia, jotka aiheuttavat, että tämä lisääntyy. Toki melkein joka päivä siellä työpaikalla, myös kavereiden luona, aina missä minä olen, minulla nykyään, varsinkin viime 2 viikon aikana, minulle sanottiin ja kerrottiin paljon asioita, mikä on ollut netissä tai joskus sillä tällöin lehdessä. Ja kaikki valtaväestön reaktiot minua